Raamatun eettiset periaatteet. Länsimainen moraali pohjautuu kristinuskoon ja raamattuun. Keskeisiä käsitteitä: 10 käskyä, oikeudenmukaisuus, lähimmäisen rakkaus, rakkauden kaksoiskäsky, kultainen sääntö. Uuden testamentin eettinen opetus keskittyy Jeesuksen opetuksiin, erityisesti lähimmäisen rakkauteen ja kultaisen säännön. Vanhan testamentin eettiset periaatteet. 10 käskyä on keskeinen eettinen opetus, joka liittyy Jumalan ja ihmisen välistä suhdetta sekä ihmisten välistä vuorovaikutusta. Profeetat korostivat oikeudenmukaisuutta ja tuomitsivat epäoikeudenmukaisuuden. Viisauskirjallisuus sisältää elämänläheisiä sanontoja, jotka korostavat viisautta ja rehellisyyttä. Uuden testamentin eettiset periaatteet. Jeesuksen opetus keskittyy lähimmäisen rakkauteen ja rakkauden kaksoiskäskyyn. Vuorisaarna esittää moraalisia ihanteita, kuten rehellisyys, anteeksiantamus ja rauhallisuus. Kultainen sääntö ohjaa vastavuoroisuuteen ja empatiaan. Raamatun ihmiskuva. Ihminen on Jumalan kuva, ja hänellä on ruumis, sielu ja henki. Ihminen on vastuullinen Jumalalle ja luonnolle. Omantunto ohjaa ihmistä oikean ja väärän välillä. Ihmisen perusolemus on hyvä, mutta synti rikkoo yhteyden Jumalaan. Lähi-idän uskonnot, juutalaisuus, kristinusko ja islam. Yhteiset piirteet, monoteistisia uskontoja, joissa Jumala on luonut maailman ja ihmisen. Ihmisen tehtävä on hallita ja hoitaa maailmaa Jumalan tahdon mukaisesti. Lineaarinen aikakäsitys, yksi elämä, joka päättyy tuomiopäivään. Pyhät kirjat, juutalaisuus, Toora, kristinusko, raamattu, islam, Koraani. Juutalaisuus. Eettiset periaatteet, Toora, Talmud, halakha, oikea tapa elää. Keskeiset arvot, perhe, uskonnollinen perinne, Jumalan laki, hyveet kuten ahkeruus ja oppineisuus. Elämäntapa, koserruokavalio, sapatti, metsusa ovenpielessä. Kristinusko. Eettiset periaatteet, perustuu raamattuun, keskeisiä käsitteitä ovat usko, hyvät teot ja Jumalan kaltaisuus. Kirkkokunnat. Ortodoksinen kirkko, Jumalan kaltaisuus, hyveet kuten nöyryys ja ilo. Katolinen kirkko, usko ja hyvät teot, päähyveet kuten oikeudenmukaisuus. Luterilainen kirkko, järjen etiikka, pelastus uskon ja armon kautta. Reformoidut kirkot, oikea usko johtaa oikeaan moraaliin, menestyksen teologia. Islam. Eettiset periaatteet, Korani ja saria, lähteelle vievä polku. Keskeiset arvot, Allahin tahtoon alistuminen, anteliaisuus, nöyryys, yhteisöllisyys. Elämäntapa, halal-ruokavalio, perheen ja yhteisön kunnia, sukupuolten roolit. Yhteinen eettinen pohja. Vastuu, ihmisen vastuu Jumalalle, tehtävä hallita maailmaa. Moraalinen kasvu, uskonnot tarjoavat ohjeita hyvään elämään ja moraaliseen kasvuun. Tuomiopäivä, hyvän ja pahan lopullinen yhteenotto, ihmiset tuomitaan tekojensa mukaan. Kaukoidän uskonnot ja etiikka. Intian uskonnot, hindulaisuus ja buddhalaisuus. Hindulaisuus. Keskeisiä käsitteitä, dharma, kohtalo, karma, edellisten elämien teot, moksha, vapautuminen karmasta. Kastijärjestelmä, hierarkkinen yhteiskuntajärjestelmä, joka määrää ihmisen aseman ja velvollisuudet. Ahimsa, väkivallattomuus ja elämän kunnioittaminen, erityisesti lehmien suhteen. Samsara, sielun vaelluksen ja jälleen syntymisen kierre. Buddhalaisuus. Mietiskely, tapa saavuttaa valaistuminen ja nirvana, vapautuminen kärsimyksestä. Karma, ei ole sidottu tiettyyn sieluun, vaan se on jälleen syntymissä saatavien tekojen kokonaisuus. Myötätunto, keskeinen hyve, joka kohdistetaan kaikkiin eläviin olentoihin. Kiinan uskonnot, kungfutselaisuus ja taolaisuus. Kungfutselaisuus. Tasapaino ja harmonia, keskeinen tavoite jokapäiväisessä elämässä. 5 suhteen säännöt, ohjaavat suhteita esimerkiksi isän ja pojan, miehen ja vaimon välillä. Kultainen sääntö, älä tee toisille sitä, mitä et halua itsellesi tapahtuvan. Taolaisuus.
Kuolemattomuus, elämän päämäärä, joka saavutetaan hyvillä teoilla ja henkisellä kehityksellä. Luonnonmukaisuus, viisas ihminen elää sovinnaisten sääntöjen yläpuolella. Japanin kulttuuri ja yhteisöllisyys. Yhteisöllisyys. Yksilön identiteetti perustuu ryhmään kuulumiseen. Kasvojen säilyttäminen, tärkeää, sillä häpeä kohdistuu koko yhteisölle. Kohteliaisuus ja hillitty käytös, arvostettuja piirteitä ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa. Bushido, samuraiden eettinen koodi, joka korostaa lojaalisuutta, kunniaa ja rohkeutta. Yhteiset teemat. Karma ja jälleensyntyminen, keskeinen ajatus Intian uskonnoissa. Yhteisöllisyys ja harmonia, keskeinen teema Kiinan ja Japanin kulttuureissa. Eettinen ajattelu, uskonto ja etiikka ovat tiiviisti sidoksissa arjessa. Ihmisoikeudet ja etiikka. Ihmisarvo, jokaisella ihmisellä on arvo, joka ei riipu teoista tai ominaisuuksista. Perusoikeudet, oikeus elämään, vapauteen, omaisuuteen, turvapaikkaan ja yksityisyyteen. Kansainväliset sopimukset. YK:n ihmisoikeuksien yleismaailmallinen julistus 1948 ja lapsen oikeuksien sopimus 1989 takaavat perusoikeudet. Ihmisarvo ja yhdenvertaisuus. Ihmisarvo, ihmisillä on arvo itsessään, riippumatta taustasta. Yhdenvertaisuus, kaikki ovat samanarvoisia ja syrjintä on kiellettyä. Tasa-arvo, sukupuolten välinen tasa-arvo on keskeinen periaate. Ihmisoikeusetiikka. Ihmisoikeudet perustuvat ihmisarvoon ja kattavat oikeuden elämään, vapauteen ja yksityisyyteen. Kritiikki. Ihmisoikeudet keskittyvät yksilöön, mikä voi olla ristiriidassa yhteisöllisten kulttuurien kanssa. Ihmisoikeussopimukset. YK, perustettu 1945 turvaamaan rauha ja ihmisoikeudet. Ihmisoikeuksien yleismaailmallinen julistus sisältää 30 artiklaa, jotka määrittelevät keskeiset oikeudet. Euroopan ihmisoikeussopimus kattaa oikeudet Euroopassa ja on kansainvälisesti valvottu. Lapsen oikeudet. Lapsen oikeuksien sopimus, takaava oikeudet kaikille alle 18-vuotiaille, kuten oikeus nimeen, kansalaisuuteen, koulutukseen ja turvallisuuteen. Haasteet. Monissa maissa lasten oikeuksia loukataan, kuten lapsityövoima ja pakkoavioliitot. Ihmisoikeuksien turvaaminen. Ihmisoikeusloukkaukset, syrjintä, vangitseminen mielipiteiden vuoksi ja hyvä. Valvonta. Valtiot ja kansainväliset järjestöt, kuten YK ja Amnesty International, valvovat oikeuksien toteutumista.